No niin, nyt on Chaseri ollut pari päivää tässä Jere pihalla ja tänään otetaan se tonne talliin ja nosturille, otetaan laatikko irti ja kurkataan mitä siellä olisi sitten vikana. Sitten kun tietää, että mitä se sinne vaatii, niin sitten tilaillaan osia ja vähän kysellään ja katsotaan minkälaista aikataulua sen suhteen. Hei muuta kuin rullataan tää tosta työntämällä tonne nosturille. Siitä ihan ensimmäiseksi, tää puskuri on ihan tässä vaan holleella. Otetaan se valmiiksi vaan tosta pois. No niin, saatiin nyt työnnetty tuo auto tuohon sisälle ja seuraavaksi nostetaan ylös ja toivotaan parasta. Joo, otetaan alkuun sillä lailla, että otetaan noi helmat tuosta irti. Nämä ruuveilla tuolta kun ovet avaa ja tuolta sivuilta. Sitten saadaan nostettua ilman, että noi helmat menee rikki. Ruuvataan ne siitä pois. Sitten kun kaikki ruuvit ja kiinnikkeet irti, niin sitten vaan ujotetaan tuolta helma irti. Ei tarvii sit pelkää tän puolesta, että toi halkee tossa kun nostellaan. Jere valuttaa tosta askiöljyt ja mä irrotan tästä kardaaniin tällä hetkellä. Sit otetaan putki pois eestä ja sen jälkeen lähdetään irrottaa itse askia. Kardaani on irrotettu ja Jere otti tuolta etupäästä tuolta irti ja nyt tiputetaan tosta putki kokonaisuudessaan alas. Eli siihen on nyt siirretty toi koko putkisto. Siinä on se katti, mikä tehtiin siihen väliin ja siitä menee suoraan sitten pakosarjalle. Eli samaan aikaan tässä pidetään Instagram-liveä, niin tiputettiin äsken tää laatikko irti. Ja meillä on tosiaan nyt tässä kytkipaketti esillä. Pultit löysittiin tosta ja seuraavaksi otetaan paketti alas ja katsotaan, että miltä oikein näyttää. Akseli oli ainakin laatikopuolen lehjä, että sen suhteen ei ollut mitään ongelmaa. Mut kurkataan! Kytkinpaketti otettiin sit nyt irti ja vauhtipyörähän on tossa samassa paketissa. Sen joutuu siihen vielä hommaamaan uuden, eli käytännössä toi ei ole siis alkuperäinen, niin joutuu sitten vaihtamaan samalla. Ja kytkin siellä oli siis aivan loppu, eli tosta nyt näkee, katsotaan, siinä on nyt niinku metalliin vasten sitten ollut ja ei ole ollut minkäänlaista sitten, voiko sanoa pitoa nyt sen suhteen, että se nappaisi siitä. Mut joo, siinä on nyt toi setti ja pitää rupea metsästää uutta pakettia. Todennäköisesti 6-lapainen sintteri sinne tulee tilalle ja vauhtipyörä pitää kans sitten kattoa. Oli kyllä tosi simppeli homma. Meillä ei mennyt Jerenkaan ollenkaan niinku kauan aikaa, että tuo laatikko oli irti. Tuossa oli siis käytännössä niinku putkisto vaan, kardaani ottaa irti. Ylhäältä vaihdekepin noin muutamat pultit. Laatikko öljyt valutettiin pois. Kytkimen työsylinteri otettiin sitten pois vielä ja sitten tiputettiin aski alas, niin ei ollut kyllä se kummasempi homma. Ja nyt otetaan vauhtipyörä irti. Mä otetaan viimeisen pultin tosta. No niin. Siitähän se tuli. Eli toikin näyttää tosta, että vähän falskaa öljyä, niin tässä samalla saadaan vaihdettu tää tiiviste tänne. Ja mut pitäis löytyä suoraan tää tiiviste himasta. Ja vaihdetaan se sit samalla siihen. Mut vauhtipyörä ja kytki paketti ja sitten auto nippuu ja taas kovaa ajoa. Samalla valutetaan nyt moottoriöljyt tosta pois. Ne oli ehtinyt jo tummua tossa aika hyvin, niin nyt kun meillä on nosturilla ja vaihdetaan täältä tiivistettä, niin vaihdetaan samalla öljyt tonne koneen puolelle. Ja sitten peräöljyt vaihdetaan kans. Tulee sitten kaikki vaihdettu. Nyt on kaikki pultit laitettu holleille ja tavarat laitettu sivulle ja siivottu silleen jäljet. Nyt vaan pelti täältä kiinni ja ikkuna kiinni, lasketaan nosturi alas ja auto pihalle. Sitten kun mulla on osat tilattu ja saapuneet, niin katsotaan joku ilta tossa, kun Jerekaa väännetään sitten taas paikolleen. Nyt on auto otettu pihalle ja nyt mä rupean varaosia metsästää sitten huomen. Meille ei mennyt kauheasti aikaa, ei varmaan edes mennyt 1,5 tuntiikaan. Nyt mennään nopea ottaa kahvit ja sen jälkeen himaa ja huomenna sunnuntai ja siinä on hyvä aika etsiä osia. Nyt olisi niinku uusi päivä, nyt on maanantai, me päästään Saamulla tekemään autoa, kello on tällä hetkellä vajaa 5. Tänä aamun projekti mulla kiillottaa lisää näitä Inkan vanteita.
Eilen puri keskiöt kaikista kolmesta, mitkä mulla oli himas vielä tekemättä. Ja kaksi niistä otin tänään mukaan ja huomenna teen sitten viimeisen. Ja mä näytän tossa teille, että minkä kuntoiset nää on. Näissä ei oo ollut minkäännäköistä pinnotetta eikä suojaa. Ja nää meni nyt viime syksynä sit näin huonoa kuntoa. Ja tosiaan suosittelen, että jollain tavalla suojaa sitten lippavanteen. Nää nyt käytännössä meni niin sanotusti pilalle, mutta nää on ihan kiilotettavissa ja mä kiilotan ne ja sit mä näytän teille, että minkälaiset niistä tuli. Ja sit Halttunen tuo mulle tänään pinnotetta, Halttuselle shoutout, käykää tsekkaamassa Instagramin puolelta, on pussitettu crowni hänellä. Mut näiden lippojen parissa menee tää aamu. Tosta näkee ton panteen kunnon. Ja sit tässä mulla on yksi nyt alustavasti kiillotettu ja se pitää vielä toisella vahalla käydä. Huomaan ton eron tosta. Toi kiiltää ja toi on tämmönen mattautunut ja syöpynyt. Tai en tiedä miten pahasti syöpynyt, mut ei pesulla lähde. Nyt on noin kaksi vannetta aika lailla kiillotettu ja mä en oo siis mikään ammattilainen, tää on mulle eka kerta kun mä kokeilen ja saan aikaiseksi jonkinnäköistä kiiltoa näihin tai vanteisiin ylipäätänsä. Semmoset niistä nyt aika lailla tuli. Mun pitää käydä pesen nyt naama ja kädet. Hanskat tuli kans kädessä, mut kädet on ihan paskaset ja naamat pitää käydä pesee ja vaihtaa vaatteet. Ja sit aika lailla jotain työhommia voisi rupea tekee. Tilasin eilen tuohon Chaseriin Extremeen 6-vapasen sintterikytkimen jousitetun ja sitten tulee vauhtipyörä kans samalla. Mä jouduin tilaamaan alkuperäisosia yhteensä 12 kappaletta. On kytkimen työsylinteri, haarukka, sit semmonen ihme koukku mikä tulee sinne ja on niitä kaikkea prikkoja, levyjä, painelaakeria. Tänä painelaakeri tulee setin mukana, mutta se itse niinku mötikkä, mihin se painelaakeri tulee kiinni. Ja tsekataan ne kaikki sitten, kun osat saapuu. Ne tulee Japanista, eli siinä voi vierähtää sitten semmoset pari viikkoa ainakin. Mut kurkataan sitten ne osat, kun saapuu. Ja mulla oli se öljypohja kanssa ottanut vähän hittiä, niin tilasin uuden öljypohjan kanssa samalla. Ja tosiaan sitten öljyt vaihdetaan askiin, koneeseen ja perään. Eli kaikki öljyt tulee vaihtua sitten siinä samalla, kun remppaa tehdään. Mut ei auta kuotella vaan, ja heille mä kävin hakee postista alustavalot. Eli alustavalot tulee kans autoa, saadaan vähän violettia valoa sinne alle. Ja mitäs muuta, alapallonivelet mulla on vielä matkalla ja jarrujen noi adapterit on vielä matkalla. Niin se ei nyt pitäisi enää kauaa mennä. Sit saa päivitettyä kaikki jarrulevyt, mulla on taakse kans levyt ja sit tulee noi isot satulat eteen. Noin tulee sitten sinne kiinni, kun kaikki hilppeet tullut. Mutta ei auta kuotella vaan noita varausia ja sitten itse työ touhuu, kun ne saapuu. Äskeisestä videosta 5 minuuttia postimies tuli ovelle ja kytkipaketti saapui. Siis eilen tilattiin päivällä ja nyt tuli. Tähän tuli nopea. Kurkataan tosta noin. Avataan tää paketti tosta noin. Tässä kestää. No niin, siinä olisi kytkipaketti ja avataan tää itse. Paketti ja katsotaan tonne sisälle. Hei, tosta katsotaas noin. Eli tässä on se painelaakeri mötikkä, mistä mä puhuin ja mihin tulee sit se itse painelaakeri kiinni. Tässä on hyvät ohjeet siihen. Nää tsekataan sitten, kun asennetaan itse tätä settiä. Siinä on tää itse kytkin levy ja 6-lapanen jousitettu. Laitas tuhun noin. Ja täällä toi keskitystyökalu ja rasvat on tuolla sisällä. Ja tossa painelaakeri ja tässä on itse toi kytkin asetelma. Ja joo, sopii teemaa toi väri ainakin. Laatikon sisältä näkyy sitten. No, ei vaan. Mut semmonen. Alemmas boksissa on sitten tää itse vauhtipyörä. Otetaan tosta pois. Vauhtipyörä, siinä on kytkin levy ja asetelma ja nää sitten asennetaan kun loput osat saapuu. Eli ne orkkisosat mistä mä äsken puhuin. On kyllä hyvä fiilis kun tuli näinkin nopea ja no ei se kyllä auta että ne nopea tuli kun muut osat on vielä tulematta. Mutta on se silti kiva fiilis. Fiilis on tosiaan kuin joulu ois ja katsotaan olisiko tässä nyt nää alapallonivelet, mitkä mä tilasin. Saa uudet sinne ja sitten kun on ne vaihdettu, niin vie kulmien säätöä. Siinähän ne on ja siinä on niinku Toyotan alkuperäiset alapallonivelet ja tää tämmöisessä tukivarressa.
ja molemmin puolin. Noin. Laitetaan nääkin tänne jatkoksi. Kaikkea muuta vielä matkalla ja ei malta odottaa, että pääsee näitä jo asentelemaan. Se oli tällä erää tällainen video ja heittäkää kommentti alas, jos jäi mielen päälle jotain. Ja kiitos kun katsoit videon. Me nähdään taas viikon päästä lauantaina ja se on tältä erää. Morjes!